No niin, rakkaat nassikat täällä. Tätä herkkua taas tuleekin juhannusaaton kunniaksi. Nimittäin sehän on nyt tämän juhannusaatto tässä meillä käsillä. Ja saattaa olla 23. päivä kesäkuuta 2017 kyseessä. Ja herkkua näyttää tulevan juhannuksen tarpeisiin. Ja just tuohon ei kannata säästää, nimittäin se, että tässä pizzanteossa on nimittäin kaikkein oleellisin asia, että sitä pitää niinku laittaa reippaalla käjellä ja alkuun käjellä ja sitten pussista kaatamalla, niin tästähän se nassikat kittyykkää. Kiitos.